Selvä Mooses. Selvä. Tuommoinen se puhuu tällä tavalla. Joo, se puhuu just tällä tavalla. Moosekset ovat silleen harvinaisia, että ne ei ole ne ilmestyy joka paikassa. Niitä ei näe yleensä. Enemmän näkyy kaikki niitä, jotka suuttuu ja tälleen. Mooseksia näkee harvoin. Ikkuna on auki. Niitä on metässä. Ja minä missä se kanssi olisi ollut, Jami. No. Se missä sen, mikä se on se asia, Jami. No. Selvä. Okei, Mooses. Hänkelpöön Riio. Se kanssi olisi ollut se vaatekomerossa, Jami. Mooses, sano vielä viimeiset sanas. Okei, Mooses, se olisi nyt moro purkissa jo.